oli humppa. Sä oot valmis. Aivoja. Totta kai mä oon valmis. Mennäänkö? No todellakin, te tuutte tänne. Aha. Teillä on varmaan jo aikamoinen nälkä, mutta ootteko te ikinä syönyt tällaista superbreakfastia? En oo kyllä tämmöstä nähnyt. Mä en edes tiedä, mitä nämä on nämä jutut. Siis tää on niin herkullisen näköinen. Esimerkiksi täällä oli tällainen tyrnisotti. Mm-hmm. Se ei ole tyrmäyssotti. Joo. Että, mut vitamiinipommi. Vitamiinipommi. Me ollaan tässä Radisson Blue Marina Palace -hotellissa ja se sijaitsee tässä Aurojen rannalla. Niin meiltä löytyy täältä tämmönen super breakfast -aamiaiskonsepti meidän hotellissa ja siinä siis pyritään saamaan mahdollisimman mukava alku asiakkaan aamulle. Orvokkijukurttia. Eikö se on hyvä, kauniin näköinen. Se on niin upea näköinen, että eihän tätä niinku raskis syödä. Ja sit täältä löytyy kaikki ihania juustoja. Vähän omenaa ja kiiviä. Nyt Amin, kerropa se sun aamiaistraditio, mikä sulla. Sä et syönyt ensin, oliko näin? Joo, no mä otin lasin vettä, lähdin heittää kympin lenkin. Ja sen jälkeen vähän lihaskuntaharjoittelua, tekniikkaharjoittelua. Sen jälkeen mä tulin himaa, pannun ne kahvia, kaurapuurot, mustikkaa siihen päälle, raajuustoa päälle, lehti siihen eteen ja mä vietin siinä 1,5 tuntia. Sen jälkeen mä otin pikku päiväunet, lounas ja sitten iltapäivän treeni. Eikö se tullut koskaan heikko olo? Ei. Alle 10 lenkkiä mä en viittynyt pukea tuulipukua, mä menin puvun takilla. Kyllä siis nykyään on niin, että semmoinen yksilöllisyys tässäkin asiassa on niin kuin trendinä. Että asiakkailla on hirveän erilaisia tarpeita, kun he ovat erilaisissa rooleissa asiakkaana hotellissa. Et joskus voi olla vaikka niin, että on tosi kova kiire aamulla ja haluaa sitten sen kaurapuuronsa syödä siinä samalla, kun meikkailee tai valmistelee vaikkapa päiväesitystä tai ihan mitä tahansa. Ja se toinen ääripä on ehkä sitten se rakastunut pariskunta, joka tulee viettämään weekend getawayta hotelliin ja sitten haluavat syödä aamiaista oikein pitkän kaavan mukaan. Meillä oli Jenkeissä aina aamu 7 punttia. Pari kertaa mä aluksi yritin, että en söisi mitään. Niin mulle se ei sopinut se, että lähdetään treenaamaan ilman aamiaista. Mä halusin aina syödä aamiaisen ensin.